Moikka taas ja tällä kertaa pelaillaan sokkerifyysiksiä. Noniin. Kiksen kanssa, mutta Yes. se N-I-T. nyt. Oh. Ai niin. Hetkinen. Hetkone. Ei kun noniin, aloita. Ei. Tässä. Noniin, äkkiä. Aloita. Missä pallo? Tuolla. Mitä vitsi? Yes, maali! 1-0. Minun pallomaalissa. Yes, ei. No. Mikä ei. Jei. Ei vitsi, tää on hauska peli. Ei. Jei. Ei. Miksi mä hyppäsin? Miksi mä hyppäsin? En mä tiedä. Sä oot tyhmä. Jes, minimaalit. Yhtä isot kuin normaalitkin. Ei. Ei kun joo. Pistä. Ei kun joo, nää on minimaalit. Ei! Jei! 3-2. Voittaako? Nää on jättimaalit. No niin. Mä vedin omarin. Vedit. Minimaali. Nyt on normaali. Oh! Mitä Enää vitsiä? yksi mulla oh. Pelataanko seuraavaksi niinku sellainen, ettei oo viiteen? Se on aina 5. Ei, kun se voi vaihtaa. Voiko? Joo, pistä menu. Okay. Tää siis tulee varmaan Settings. muu. Ota ei tuu endless. Paina siitä ja sitten takaisin. Hei, oota. Niin. Sä et kuule näitä musiikkia. Mä haluun kuulla. Vie sä sitten. Ei vaan. Nyt. Eiku pistää. Vähän hiljemmallista kyllä. Kuuluuko meidän ääni sitten näin kovaa? Kuuluuko meidän ääni tästä sitten? Odota nyt. Pidetään tässä nyt. Tää on aika hiljaa, mutta katsotaan vähän korjaa. Noniin. 2 player. Ready? Noniin. Hei, älä nyt moni. Hyppää. Pam. Miten sä muka voitit tuon aloituksen? Oi puskulla. Jei. Mitä? Mä en päästä. Goal! Mä en halua Kato päästämättä Mä en halua olla päällinen. Wait! Jei. Mä en halua olla päällinen. No. Päällinen. Voi vitsi, mun oma jäi. Awesome! Mitä? Vammaisia kavereita siellä. Hui. Okei, me... Sweet! 2-3. Siniset on siis minä. Out of bounds! Jei. Pelaa. Mä oon muurina tässä. Ei, mä olen jumissa. Goal! Miten me lähdetään? Se on tasainen. Joo, tää siis tulee tää video molempien. Out of bounds! Vois lisätä muuten tähän videoon silleen Makkis ja Ilkka. Oh no. Goal! Pois sitä. Ei! Mä en tykkää näistä. Isot maalit, hukemaalit. Oi! No! Goal! Mitä yö saako? Päkkäri! Mitä nää mun äänet Goal! Joo! 10 lopetetaan. Ei kun 20. Goal! Nois. Miten sä voi lopeta sitä? Mä oon ihan surkea. Jep. Goal! Ei se sinun nauru. Goal! Mikä se otti käteen, ei oo. Kauhe kimpo. Pam! Wow! Niinpä. No nyt kantos. Kantopallo. Pieni maali.
Joo. Jos Goal. Voi vitsi, mä repin minun johtoja tää. Ville pitää oman päälle. Out of Jee. bounds. Nyt tulee easy. Ehkä. Goal. Ei! Ois pitänyt ehtiä hypätä vielä. Taas maalla. Out of bounds. Niin. Tää on mun Joo, tota. Out of bounds. Mä vedetään yli. Joo. Wow. Siis sun tempu, mun ei tarvinnut hypätä kerran. Eikä sitäkään ois tarvinnut. Goal. Jee. Mulla on 11 jo. Lopetetaan 20. Hui! Goal. Mitä vitsiä? Mä hakee. Ei! Out of bounds. Nää oikein seiluu ja tarrasti naukot. No, Tää on vähän niinku tuulipeli. mikäpä. Tai sitten... Miten täällä on päällä seisoo täällä? Jee! Awesome. Miksi mä hyppäsin? Hei! Boing! Boing! Tää on Mugemaa. Ja joskus Big. Bugi. Goal. Mitä? Oliko se minkälaisen Voldemort teki? Slipperi. Out of bounds. Nyt on ihan normal. Goal. Jei! Mä en tehnyt oikeesti yhtään mitään. Okei, ilman näyttää voittaa. Goal. Boing! Slipperi! Goal. Jee! Mitä vitsiä mä käsin? Blur. Blur. Goal. Miks mä oon just tehnyt näin? Hei, älä sano noin. Out of bounds. Nyt sataa vettä. Nyt se on liukasta. Ei mä hakata lunta. Nyt on vissiin lunta. Hei, tää on vettä. Goal. Mun mielestä toi näyttää lumelta. No niin se näyttää, mutta se on vettä oikeesti. Oi! Se menee maaliin. Mitä vitsi? Goal. Mikä mun naurista on? Ei vitsi puskutaistelu. Wow. Wow! Nyt ollaan ilman paitoja, niin mä sain pisteet. Mitkä pätti? Blur! Blur! Taas. Out of bounds. Voi nyt Ilkku sunkaan. Jes, mä oon toi. Mulla on hauskoja. Goal. Tän takia. Väännetään ketchua. Goal. Nice. 20. Ilkku. Tai taas Goal. Ilkku sä voitit. En vielä. Otetaan 30. Ok, Out of 30. bounds. Nyt se johtuu varmaan sataseen asti. Niin, 30. Jee! Goal. Tulee sitä ikkuna-asentaa, että jos se jatkuu jotain hakkasten älkää. Älkää ihmetelkö. Blur! Out of bounds. Takana. Lol. Eikä oo. No eikä joo vähän. 21.14. Goal. Kato! Mun rantapallo on paras, Goal. koska se menee maaliin. Se menee automaattisesti maaliin. Niin, se voi mennä sunkin maaliin. Kun on puuttu. Nyt on big maali. Mä pääsin. Ei! Ei! Mä voin... Tää mun pää seisää, niin se vaan koko ajan pysyy paikalla. Ei, en mä halua maaliin. No nyt, mä oon torjunut. Pam, pam. Blur. Mä oon torjunut. Wow. Voi perjäntä. Mut ei toi haittaa. Mene sinne maaliin. Yes. Wow. Mun rantapallo on ihana. Blur.
en hypännyt äsken. Goal. Olitte nähnyt mun ilmeä äsken? Goal. Nelo! Terve pelaajat! Miten? Goal. Mikä vitsi turni? Pitäisikö tässä olla kursoria sillä, että... Goal. Mulla on 18. Ne suolaset on niin vanhoita. Enää 3 pistettä, niin sit se on. Lörä. Vain rantapallo. Noin rantapuolta. Kato sun päällä. Goal. No. Joo! Goal. Mitä slipperi? Hei pelaa! Mitä? Se joku... Goal. No! Ei se saa yhtään. Blur. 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 Goal. No, se voitit. Voittu! Pelataan 35. Okei. No niin, siinä oli minun voitto Soccer Physicsissä ja... Mitä pitää lopettaa? Soccer physics. Että se oli tällainen video tältä kertaa. Sanoppa hei! Hei, tää tulee muista molempia kanalle. Ilkku PvPlle ja No kato. jonka lyhenne on siis nykyään TM. Iso TM. Niin se on. Heippa!